Morjesta. Nyt on taas tuulenkaatujen tekoa tässä. Otetaan vähän pystypuitakin tästä, kun ei tähän jää oikein paljon mitään. Muuten tähän laitetaan pystyyn, niin... Joo, tähän on tehty aukko. Varmaan viime talvena. Ja nyt se on sitten tuuli kaatanut tätä nuorta mehtää myöten tästä puita, niin keräillähän nyt näitä pois sitten. Ohi joukkaa vielä. Se on näitä mennyt ristikkäänkin tässä. Nää on aika helppoja tehdä, kun nää on näin pieniä, että... Ei oo kovin paha rasti tää. Kyllä tuota ilmeisesti löytyy vähän isompaa, tuota vähän matkan päästä sitten, mutta sinne menee vähän aikaa ennen kuin keritään sitten. Jos keritään. Saattaahan se olla, että akkukin loppuu kamerasta ennen sitä. Pitääkin muistaa, että se on suurin piirtein tasan tunti tuo aika, mitä se kuvaa tuo kamera. Siinä on pari kuivunuttakin, niitä ei nyt oteta tästä. Tää on FSC-tilaa, että tänne pitää tää lahopuuta jättää, niin jätetään sitten nuo latvat tänne, niitä ei energiaksi kerätä. Tuo kiviä vähän meinaa olla tuossa edessä. Lähtee varmaan tästä. Se on jännä homma, että lahopuuta pitää tänne FSC-tilallekin jättää, mutta sitten on joku toinen luotolaki vielä, mikä sitten sanoo, että nämä tuulekaavot pitää korjata pois, kun muuten ötökä työkkää niihin. Niin, että on se niin sanottu, on se nyt niin sanottu ötökkalaki sitten, mikä menee lahopuu ohi, että ihan hienoja nämä viritelmät näissä metsäkorjuuohjeissa, että siitäkään tulkoon yksi kuitu, että tästä pitäisi vielä noukkia nämä pari. Siitäkin kuitu. Tuosta lumi katkaissu latva, niin se otetaan. Tääkin kyllä joutaa, kun tää on täällä ihan erillään. Ei ole minkäännäköistä järkevää rajaa tuossa. No, se on vissiin alamitahteen. Tuosta vetää vähän puoli arviosta. Pituus. Tästäkin on latva mennyttä. Katketaan jo joskus aikoinaan. Sitten... Se kääntyy. Siitä saa ehkä kiinni.
tuossa vielä tuo yksi tuolla. Kiitetään näitä kiviä päälle vähän, niin varmaan yritetään tuosta ottaa se. Tuotapä ei äsken saanut tehtyä sitä, kun siinä oli niin paljon näitä lappoja päällä, että piti tulla täältä päin tekemään, niin ei hitto, mikä ristikko on tuollakin. No, jostainhan sitä on sinnekin yritettävä päästä sitten. Ja tuosta noin vai? Ei kyllä pääse, otetaan vielä vähän pakkia enemmän. Kirjataan noiden mäntyjen vasemmalta puolesta. Voi hitto, kyllä on runko vaan enemmän kuin vähemmän. Ettei ei kuivanu. Korkea aika tehdä pois. Niitäkin tuli peräti kuitu. Hyvää maahan tässä on tehdä, ei ainakaan pääse uppoamaan. Nyt ei ole lahova aika paljonkin. Joo, tähän kohteelle on tulossa risuajo tässä lähiaikoina. Ja ajetaan nämä puut sitten samalla koneella pois tästä. Niin tämä onkin hyvä nyt tehdä tähän väliin sitten. Ei tarvi ajokoneita varata, vaan se tulla tänne näin sitten ajamaan mitään pientä määrää tuulikaatoja. Saako sitä kuiju pysyä se kourassa? No just hätäisee. Otetaan tää isoin tästä päältä, kun se polkee nää kaikki muut tänne allensa. Siitä tulee varmaan 2. Ja ainakin voi tulla 3 kiinni. Tuohon laitetaan tuon kanssa. Ei tuo yksi kuitu enää, kun on poikkikin nähtävästi tuo latva. Jaha, mikäs on järjestys sitten? Veikkaisin, että täältä. Tuollainen, kun tulee ahtaa pakakammo tässä näiden puitten kanssa. Kyllä juoksemaan puuta tässä näin, kun tällaista ihme riukua kasvanut viheessä. Seuraavaksi tää.
hyydyttää, kun polokas ajon päälle taaksepäin ja syötely yhtä aikaa. Niin... Tällainen ristikko on tuossa, joo, mutta kyllä tää tästä puu kerrallaan, niin kyllä tää tästä selviää. Oma järjestys vielä tuule kaavoilla, miten näitä voi tehdä tästä näin, että ei voi oikein, jos näitä ruppee tuolta alta repimään pois, niin se on ihan varma, että ne männöö vaan palaa. Tätäkin hommaa on tullut aika paljon harrastettua. Jos nyt pitäisi arvioida, niin varmasti on yli 100 000 pottia hakannut pelkästään tuulenkaatoja elämäni aikana mun tuulesta. Sulukavalla tuli jo useita kymmeniä tuhansia nyt tehtyä. Käännöstä loppuu varaa pakkopakiin. Ne pitää tehdä yhtä koivupuitua erilleen tuohon. Sitten saadaan tuo tuolta kätevästi. No. Mikään koe lähes työstä. Käännettävä tälle puolelle, niin ei ole vielä tuossa noin. Siitä sinne. Voitais vähän veksota konetta tässä näin, niin voitais lähteä menemään tänne. Missä näitä on ristikkää, ei tulla ensin päin. Tuo pitäisi saada melkein tuosta. Ainakin yrittää veikkaa, että tämä saattaa katketa, kun tätä yrittää ottaa kouraa. Ihme kyllä ei. Siis ratkennut. Kääntyykö silleen, ettei tuu kolohjaa tuonne. Kyllä se siihen kääntyy. Tuo on seuraavana päällimmäisenä tuossa. Tästä. Tästähän on laho, että onko siellä lahova, ei ole lahova. Siinä on kyllä niin hyvät kynnenjäljet, kun miettii, että on kuitua sen takia.
tuli niin sanotusti korjuvaurio. Jos on pakko ottaa kuitu senkin takia, kun rullat tekee liian paljon vauriota. Tuossakin kun joutui samalla nostamaan tuota ylöspäin ja vähän syöttämään, niin siihen tuli aika syvät teleet siinä vaiheessa. Oho. Siinä on paksu liitetty tukkiin. Tehdään sitten suosilla tänne se. Tähän joudutaan aukaisemaan vähän reittiä, että päästään hakemaan tuota kauempaakin sitten. Se on laho. Vielä ei ole. Seuraavana vuorossa taas. Se on tarttu juurakko tuonne toiseen puhkiin. Ja siis se voi jaottaa tuokin, kun siitä puuttuu hattua. Siellä nyt on yksi puuson päällä, mutta mittapropelissa oksa, kun meillä pyörimää kerrasta. Näin tehtyä tuo maassa liikin kaksi haarta. Näin pyritään nyt yhtä aikaa tästä. Tästä välistä ja tuo eessä oleva puu, niin taas latvakattu, niin se joutaa just sopivasti pois. Nyt tää laho. Näitä jatkuva. Tällaista aika kinkkistä hommaa tää on. Leppohan tää nyt näin pienten puitten kanssa on, mut sitten kun ne on ihan korot, ettei siellä puitten, niin niitä ei saa tuota maasta mihinkään liikkumaan. Maata myöten sahattava poikki ja ketjuja tuppaa menemään aika paljon siinä vaiheessa, jos on tällaista leikkiä. Ja sit on yksi vaihtoehto, että katkaisee vähän kauempaa ja sit nostaa sen tolopan pystyy juurakon kanssa. Siinä on vaan se huono puoli, sit menee sitä tukkipuuta pilalle siitä väliltä, kun sen katkaisee.
koska luonnollisesti tuo koura, kouralla ei voi ajaa tuohon ihan katkaistua kohtaa, kun se ei pysty puu kourassa, eikä tässä mitattua tarkasti. Eli se joutuu katkaisemaan aikaisemmin sitten. Sitten kun se aina näitä kaateloa näiden aukkojen lajilta sitten näitä puitutto. Sellaistahan se vähän tuppaa olemaan aina ollut, että siitä ei saa tehtyä mitään. Se on niin sanotusti menetetty tapaus. Tuonne just ratkaisukohdalle. Nyt on tämä yksi, mikä on tässä ristikkää. Näyttäisi kannalta siltä, että ei ollut lahokaa. Mutta kun kuikataanhan se tuone. Siis tää rykelmä meneekö selvitelty. On yks mänkö, mikä on tuolla latva katkenut, niin se on kuiva. Sen minä katsoin jo äsken tuolta päin. Sitä ei mennä ottamaan. Ei muuta, pokitellaan takaisin ja lähdetään eteenpäin. Seuraavana. Ja kiviäkin näyttää olevat tässä. Tästä meidän tehtävä ajoo väällä. Tää mänty pitäisahan nyt ensimmäisenä tästä tuo. Ei välttämättä nouse edes ylöskään. Ei se eikä sitä tuon korkeammalle tarvi, kun tuosta lyhytään sen pois. Ja no, niin paljon mutkaa, että lyhyempi. Terät on tässä hommassa aika kovilla, kun ne joutuu sitä maasta nostamaan, niin ne tylsyy aika herkästi. Melkein joutuu yleensä terottamaan sen jälkeen, kun on isomman tuulen kautta vuotta tehnyt. Tai ainakin tarkastamaan, että onko ne miten pahasti tylsynyt. Siellä on kallellaan oleva. No,
ihan mennyt kohdalle. Nyt siinä on lumikatkomia taas. Tuossa ei näytä olevan latvaa. Tuo tukki. Pikkasen menee ristikkäin nyt, mutta on tää ihan mahdottomuus tehdä näitä ihan hirveä hienosti tähän tuulekaavalle tasossa vuotolaan, että joutuu nyt ajomiskin vähän kertymään sen puoleen. Tuohan tuo tuolla. Siinä onkin sen verran mutkaa tuossa pitäkään. Joo. Se on siinä linja, se on mutkutukki. Voi kyllä tehdä pitkän. Vaikka tehdään. Tästä on latvakakki. Meilläkö nämä kääntyy tähän tälleen järkevästi? Siihen ne kääntyy. Seuraavaksi saadaan luo tuosta. Siellä oli kivi, oli taas joku terä todennäköisesti, aika pirun kovilla. On siellä nyt kiviä koko ajan ees. Sieltä on kaksi kiviä. Tuolla jossain on katkennut, se on tuolla edessä päällä. Taas tuo eestä tuosta noin, niin päästään hakemaan sen. Kallellaankin näkö. Väliin. Sitten tuosta seuraavaksi. Vielä on vielä tuokin lumeen katsomaan. Tulee. Let's go.
saadaan sen tehtyä nyt tähän sitten. No ei se. Se on tänne veettävä samaa kasaa, ei nyt pakko se on. Muuten se jää tuon pienekymiä ajatusta kohta. Siinä on yksi puu. Kanssa kumeen katkomaan. Mitä tönäsin äsken? Ei tarvi muuta ottaa. Oikeneen tuosta kun ajokoneella rohaseen, niin ne on hyvinkin suorassa sitten. Tässäkö ei oikein tässä tuota katon hommassa voi määrittää tuota katosuuntaa, niin sitten tulee just tällaisia heinäkasoja helposti. Niin saadaan lyhyt kanto tähän näin. Tehdään semmonen tempo, ajetaan pois tästä vaijasta ja otetaan tuolta reitti. Siinä on tuo yksi puu. Kynällä. Itse asiassa voitais käydä tekemässä nää tätä jättöpuualueen luota. Jättöpuitahan ei yleensä kerätä. Siinäkin menee tuo etujoukkolaki sitten jossain vaiheessa yli, että jos niin sanotusti pakko kerätä nämä tuulekaavot. Tää tulee muuten suurempi vahinko niistä, niin tässä on vähän järeempääkin puuta. Sinne,
jännästi, että tuostakin on kaatunut yksi tuonne ihan eri suuntaan. Hienosti on tuuli pyörinyt sitten. No, se tuli sieltä tälle puolelle. Ja siinä tehdään siitä päälle. Jaha. Itse saat sä useampikin nähtävästi. Toiset on lähtenyt toiseen suuntaan ja yksi on täällä kaatunut. Niitten päälle sitten vielä, kun kahteen eri suuntaan on kaatunut. Niin se oli kyllä, kun kyllä sulkavallakin oltiin näitä tekemässä. En kyllä muista nyt sen myrskyn nimeä, olisiko se ollut joku astamyrsky tai semmonen. No, kummiskin, niin siellä oli niinku satoja hehtaareja, oli ihan pelkästään ton näköistä mettää, niin mitä tässä eessä nyt on. Täytyy kyllä sanoa, että tuli aika hirmuiset tuhot silloin. Vaan kuitu, kun tuosta poikki. Rikkihän se on mennyt nuo puut tuosta. Se on taipunut noin paljon, niin ei sitä kyllä minkäännäköistä ehjää lautaa saa tehtyä. Noin kovalla taiputuksella oli tuossa juurakko päällä, niin tehdään koko runko sitten kuituun. Semmoset säännöt näissä tuulekaavoissa on, että jos tuuli on murjunut tuon puu silleen poikki, että se on vaikka puolesta välistä katkeni, niin siitä ei saa tehdä yhtään ainutta tukkia sellaista puusta. Ymmärrätte varmaan, että se on ihan täyttä paskaa se puu. Miettis omalle kohdalle, että pitäis vaikka taloa vaan ruveta sellaista rakentaa, niin ei tulis kovin kestävää taloa kyllä. Tai toinen sitten, jos on niinku pitkään ollut niinku mutkala se puu just tullut silleen niinku tuo edellinen oli se juurakon päällä, niin sekin on kyllä mennyt pilalle jo siinä vaiheessa ainakin sieltä mutkakohdalta, että tämmönen puu, mikä on kaatunut tälleen suoraan on nätisti mennyt vaan nurin eikä katkenut, niin tästä voi tehdä tukkia sitten kyllä ihan. Samassa juurakossa kiinni. Niin minä vähän arvelinkin, kun se ei suostunut ruveta heti kaatumaan. Se on otettu vaan kans ensi irti. Tää lähtee tapeliin, mutta mennäkö liikkeelle. Sillä nyt kovin montaa puuta on päällä, tuolla latvan päällä. Hyvä, onko lähtis vähän mukkaakin. Kyllä niitä on tuolla eessäpääkin ihan tuo metallaita kuvaannaa nähtävästi, mitä kun tuolla kaatuu. Tää kaatuu kyllä pystyy ihan helposti kohdata näistä.
Nyt on taas vastakarvaa tässä. Taas se vaikka tonne, niin se ei ees saadaan nää tästä tehtyä. Voi on vähän ketjukin ehkä tylsyä jo. Ihan hyvinhän tuo vielä leikkaa. Nää saakin tänne samaa kasaa. Tää kallistu. Tästä ei kyllä jo kuulu mitään. Tää on kestävä, kun oikein juurakkokin tulee perässä. Tuli pari kuitua ja sitten seuraavaksi koivu tuosta. Luomustaa siitä tulemaan sitten raikoo. Oikein kunnon taivutuksella kuusi. Tippu periaatta niistä. Hyvä nähnyt yhtä, onko laho? Ei oo. Kuitua siitä. Päästään hakemaan tää täältä, mikä on väärää suuntaan. Tai niin sanotusti toiseen suuntaan, eihän se väärää suuntaan ole. Kaavetaan samalla kuojilla koko ajan sekä kaavun koko koivu pitää vielä sitä pystyssä. Kaatuuko? Otetaan tää koivu irti tästä, mutta tää ensin kallistaisi tuonne päätteen sen kaavun väärään suuntaan. Noin. Jaha, täällä on yksi juurakko jo telojen mukaan. Ai ai ai. Tuota ei kyllä osetakaan. Tästä puuttuu latva taas. Tuo oli tuo yksi puola niin kuiva, että siitä ei tehdä mitään, mutta nämä pari on tässä ihan tuoreita. Thank you.
siihen ne. Se olisi toivottavaa, että tuo lähtisi mukaan tuolta, ettei tarvitse sen takia kieputa koneetta tuonne. Kyllä se sieltä lähtee, kun varovasti. Otetaan se tästä vähän niin puoli sokkona. Tuli ainakin lyhyt kanto, tuo jäi vähän juurennistaakin tuohon. Mistä maakataan. Siitä kun siinä oli mukkaa. Kerran peruutin yhdellä tuulekatossa, voi tuolla erkosta puskurin paskas, kun jäi tommonen juurakko pystyy ja en älynyt kahto, kun aikani pyöri siinä niin, niin se unohtui. Nää on vähän vaativaa hommaa koneelle nää. Tää on sellaista repimistä ja riuhtomista, niin on tuo puomistokin vähän kovemmallaan näissä hommissa. Tässä katsottava, ettei ole juurakoita tulla takana peruuttuna. Niin tuli vähän repeämään, että on se taas se pois. No niin, nyt on vaan juurakon päällä mahasta kiinni. No, se nousi pystyyn varmaan tuolla koneen alla. No tästä ylipäästä. Joo, nyt ollaan menty jo yli, ei tuolla enempää. Enää kahtustanut. Vähän tuntukin siltä, että tuo juurakko painaa sen verran, vaikka me yritin painaa sitä maata vasten, niin siltikin vielä vähän halaa kesken. Kato, se kappis. Tuli ottanut tuulesta pois tuohon tuuttuliin. Missä se oli se kuitu, mikä minä äsken tuotti? Nyt kun ei näe tuonne kasaan taakse. Tuossa jossain se on. Antako arviosta vuottaa ja tämmiä poiskin tämän puun. Katsotaan, kun tää on ihan poikki. No. Ei ne ois kummosta lautaa tullut siitä. Käytännössä katkes, kun se tippui tuon kannon päälle, niin tuli niin huonossa kunnossa jo. Saatto haleta tästä. No ei näyttäs. Mä tuo uutta saako, enkä oikein tuo edelliseen. Uijut löytyy sitten tuota toiselta puolta kassa, niin nyt on arviosta tuohon puotettu, kun en näe missä ne menee, mutta puita vasti konkelossa, niin toivottavasti ei ole niin huono tuuri, että kaatu sitten just tällä hetkellä koneen päälle. Ne on otettava tuolta toista suunnasta.
kierrettävä tää koko saakeli alue tästä. Ehkä siinä joutuu nyt tekemään sitten silleen. Aikaisemmin olisi tuota toista kautta ollut ehkä vähän lyhyempi matka kierrellä. Kerta nyt ollaan jo täällä, niin vietään täältä kautta sitten. Nää jo kannattaa käydä hakemassa pois. Tästä tullu jo ihan rahhoakin. Tuossa kun auto pystyssä oleva kuusi tuolla haavan perissä, niin siitäkin puuttuu latva. Niin otettava sekin pois. Soittaa varmaan johtaja, joka on palaamista. Näkyy lavet laajeille vaan tulla. Päätässä olla ainakin tunniksi kyllä hommia. Ole aina, että nää venyy nää hommat näistä. Puhutaan, että ei siellä oo kuin muutama kymmenen runkoa ja sit onkin muutama sata runkoa. Niin. Kyllähän sitä menee aina pidempää aikaa.
Mutta johan tässä nyt on pitkä videokin kuvattu, niin voitaisiin oikeastaan lopettaa tähän näin nyt, että miettii vaikka nämä pari puutoja. Soitan sille sitten. Tästä otetaan vielä tää. Joo, eihän siinä kun morjesta vaan.